Hirvikosken haaran melontareitillä pääsee kokemaan erämaisten jokialueiden mystisen virran ja koskien villin kuohun. Paikalliset yritykset tarjoavat kanoottien vuokraus- ja kuljetuspalveluja sekä majoitus- ja ravintolapalveluja reitin varrella. Melontareitti alkaa Inkeroisten lauttarannasta Kouvolasta ja päättyy idylliselle Strömforsin ruukkialueelle Loviisaan. Noin 3 tunnin melomisen jälkeen reitti vie Kuovin kallion taukopaikalle, jonka vieressä olevalta kalliolta avautuu upeat näkymät koskialueelle. Täällä kannattaa pysähtyä jo pelkästään maisemien puolesta. Ahvion koskialue on 35 hehtaarin laajuinen, johon kuuluu 12 isoa luonnontilaista saarta. Saaria kiertäen voi valita monenlaisia reittivaihtoehtoja. Tällä alueella virtaus on kaikilla reiteillä tasaista, eikä kuohuvia koskia ole kuin vasta aivan alueen alaosalla. Martinkoski ja Kotokoski ovat kuohuvia ja melontakokemusta vaativia koskia, jotka voi halutessaan ohittaa kantamalla kanoottia noin 100 metrin matkan maata pitkin. Ahviosta alkaa reitin erämaisin melontaetappi. Kymijoella on melko runsas haikarakanta ja harmaa haikaroita näkee lähes poikkeuksetta joka retkellä. Hirvivuolteen säännöstelypatoa ylävirrasta lähestyessä täytyy turvallisuussyistä valita joenuoman oikea reuna, jotta ei joudu patoluukkuihin. Tässä kohtaa kanotti vedetään parossa olevaa veneenvetotelaa pitkin padon toiselle puolelle. Joen vasemmalla puolella, reilun kilometrin päässä, sijaitsee Valkmusan kansallispuisto, jonka suomaisemissa kulkee 2,2 kilometrin pituinen merkitty luontopolku. Melontareitti kulkee metsien ja peltojen keskellä kohti Hirvikoskea. Hirvikoski on noin kilometrin pituinen koskialue, jonka yläosa on tasaista virtaa. Kosken sillan alapuolella on muutama iso stoppari, minkä vuoksi vähäisemmän kokemuksen omaavia melojia suositellaan kantamaan kanootti kosken ohitse. Kantomatkaa kertyy noin 100 metriä. Reitti jatkuu helpolla melontaetapilla maaseutumaisten kyläalueiden läpi kohti Antinniemen uimarantaa, joka on hyvä taukopaikka melojille ja siellä voi majoittua telttaillen. Viimeisellä melontaetapilla eteen avautuu melontareitin ainoa järviosuus, kaunistakin kauniimpi Tammijärvi. Tammijärvi on eteläisen Kymenlaakson suurin järvi, johon kuuluu 27 pientä saarta. Reitti päättyy Strömforsin ruukkialueelle, jossa on tarjolla erinomaisia majoitus- ja ravintolapalveluita sekä paljon nähtävää ja koettavaa. Tervetuloa Hirvikosken haaran melontareitille!